No niin, morjestas kaikille. Täällä on MS Epic nyt Minecraft-serverin esittelyn parissa ja nytten ajattelen estää tämmöstä PvP-landia nimistä Minecraft-serveriä. Serveri on 247 PvP, Griefride ja kauppa on valmiina ja VIPit ovat tässä. Joo. Eli sitten timanttivipillä tulee game-modeja. Ei, ihan rajat on sitten, että PayPalilla ja Paysafecardilla voi maksaa vipit ja Warpillista. Kauppa, Bow, PvP, Snowball ja säännöt. Älä haksa kunnioita ylläpitoa, älä vittuile ylläpidolle, älä abuse, älä ole hurkunkike, älä kinua mitään rankkia, älä kiroile paljon, tottele ylempiarvoisia Max 4 enchanttia tavaroissa nykypitää on. Ei OPA play, älä ja GM1 kamaa ja täällä on ylläpitoa, omistaja ja Cle. No tuossa pitäisi olla minä, Tuk, Miyuki, DK, Adminit, moderaattorit Ekich, White Wolf, noppirakentaja ja tässä on Skype ja Enchantti. Ender Chesti voit vähän tallettaa ne kaamat ja tällainen muuta on niinku Kit Tools. Tällainen Iron Armor, Timu Sharp 1 ja tossa on hiilikyltti ja voiks fiksaa Free Soup ja Spawni on tällainen. Juu. Ja sitten tuossa on Roskis ja server on PvP. Ja siinä taisi olla tämän kerran esittelyvideo. Se on MS Epic nyt. Moro.